Mukavaa sunnuntaita kaikille. Nyt on tässä vuorostaan semmoinen video, missä käydään vähän läpi mennyttä koulutusta. Eli kysymyksessä on nyt KLT-risteily ja PHT-risteily. Mä oon koonnut tähän, en mikään tarkan sisällön listausta, en sen syvemmin meinaa kertoa näistä aiheista. Toki käyn niitä vähän läpi, mutta se, että kysymyksessähän oli 2 päivän risteily ja kahdella areenalla, niin niiden käyminen yksityiskohtaisesti olisi aika puuduttavaa varmasti jokaiselle. Mutta sellaista yleistä tunnelmaa ja vähän siitä omia niin kuin mietelmiä. Mullahan oli pohjalla, kun lähdin, niin torstaina 13. päivä, kun tämä risteily alkoi, niin mullahan oli edellisen päivän ajantiedon koulutus Vaasassa. Eli oli pohjalla jo yksi reissu Raumalta Vaasaan ja takaisin. Sen takia olikin tosi mukava, että pääsin sitten tähän risteilyyn, niin pääsin hyvän kollegan kanssa samalla kyydillä ja siinä aika sitten sujuikin vähän rattosammin kuin mitä olisi ehkä yksinään bussissa matkustelemalla. Et kiitokset vaan Pirjolle siitä, että sain tulla mukana ja siinä aika kului sitten ihan eri fiiliksellä. No sitten kun päästiin sinne satamaan, mielenkiintoista oli muuten se, että kun me tultiin täältä Raumalta sinne, niin alkumatka meni oikein sujuvasti ja sitten siinä kun oltiin jo Helsingissä ja jututtiin ruuhkaa, niin että tunti mentiin siitä kohtuu läheltä sinne satamaan. Mutta sitten kun päästiin sinne satamaan, niin siellä oli sitten jo paljon ihmisiä ennen kuin se ilmoittautuminen alkoi ja meitä oli oikeasti paljon. 2 salillista ihmisiä siinä jonotti. Ja se oli sellainen mielenkiintoinen fiilis siinä, kun sitä katsoi. Oli hyvin sinne odottava ja se tunnelma sellainen iloinen siinä, kun ihmiset tapasivat kollegoitaan, joita ei ollut nähnyt välttämättä pitkiä aikoihin, ehkä viimeksi vastaavalla risteilyllä tai sitten jossakin muussa koulutuksessa. Siellä oli monenlaisia ihmisiä totta kai, koska oli monenlaisia tietysti siinä mielessä, että sekä kirjanpitäjät että palkanlaskijoita, mutta se, mitä mä ajattelen täällä monenlaisella, niin oli se, että siellä oli ensikertalaisia ihmisiä, jotka oli sitten ihan ekan kerran tällä risteilyllä. Niitä, jotka oli ehkä toista kertaa, oli ollut muutaman kerran, joille tämä oli jo aika semmoista konkarimeininkiä. Ja sitten tähän meitä oli minä ja Tuula, jotka ollaan oltu sitten 18 kertaa. KLT-risteilystähän tämä on se 18. Eli ollaan oltu paikalla ihan joka ainut kerta. Ja sitten kun se ilmoittautuminen sitä oli ohi, niin päästiin sitten laivaan ja vietiin tavarat tuttuun tapaan sitten sinne Atlantis Palasen sinne narikkaan tai siihen niin, että niitä sitten siinä vahditaan. Ja sitten ne, ketkä oli etukäteen päättänyt ja varannut, niin pääsi sitten keittolounaalle. Oli muuten hyvää lohikeittoa. Oli muutakin, mutta mä nyt söin sitä lohikeittoa ja se oli kyllä tosi maukasta. Ja siitä sitten alkoikin pikkuhiljaa ne luennot sen jälkeen. No mulla on nyt siitä ihan tämmöiset ohjeet tai lunttilaput nämä ohjelmat. Koska vaikka olin paikalla ja vaikka tykkäsin luennoista ja näin, niin enhän mä nyt tietenkään muista kaikkia, mitä siellä puhuttiin tai mistä siellä oli ja mikä olisi sellainen olennainen, mitä voisi teille kertoa, niin tein itselle sitten pienen tämmöisen muistilapun siitä, että sehän alkoi sellaisella yhteisellä luennolla tuolla Atlantis Palasessa, jonka otsikkona oli sitten taloushallintopalvelun muutosvoimat ja tulevaisuus. Tämähän oli sellainen taloushallintoliiton toimitusjohtaja Antti Soron ja sitten tämän johtavan asiantuntija Janne Fredmanin yhteisluento. Ja Anttihan piti siinä alussa tietysti yhteiset tervetulleispuheet ja skoolattiin ja sitten alkoi tämä luento. Ja tässä luennossa mun mielestä sellaisia oleellisia oli ihan, että he aloitti näin, että siinä on 6 kysymystä, joihin he yrittää nyt vastata sitten tässä luennossaan. Ja nämä 6 kysymystä oli tällaisia, että millaisessa yrityskentässä tulevaisuudessa toimitaan? Mielenkiintoinen kysymys. Miten julkishallinnon päätökset vaikuttaa? Mitä se julkishallinto odottaa?
Ja millaisia palveluja tilitoimisto tulevaisuudessa sitten tarjoaa joko itse tai kumppanin kanssa? Ja miten erilaiset järjestelmät ja prosessit, miten ne muuttuu? Ja miten tämä vaikuttaa sitten työntekijöiden toimenkuvaan ja niihin osaamisvaatimuksiin? Ja sitten vielä se oleellinen osa ainakin tilitoimiston näkökulmasta, että mitä tämä sitten vaikuttaa siihen hinnoitteluun ja mitä se sitten maksaa asiakkaalle. Että sehän on yksi oleellinen, mitä me emme saa unohtaa, kun palveluja me kehitämme. No näistä asioista ihan hyviä kommentteja he tässä toi esille. Yhtenä voi tässä niin kuin mainita tämä, että he pohtivat, että millaisia toimialojen murroksia siellä asiakaskunnassa tapahtuu. Ja siellä oli tällaisia muun muassa niin kuin verkkokauppa ja nämä hypermarketit, että nujertaako ne sitten kivijalkakaupat ja niiden niin kuin nämä erikoisliikkeet, että kuinka siinä niin kuin käy. Ja sitten, että miten suomalainen pienyritys, että pääseekö se maailmalle sitten niin verkkokaupan siivin, että voiko olla tällaista uutta tulemista sitten niiden suhteen. Tai sitten just nämä konepajojen tämmöiset alihankkijat, niin pysyisikö ne asiakkaiden vauhdissa, että pystyisikö ne tarjoamaan sitä, mitä pitäisikin, vai käykö niin, että puolalaiset esimerkiksi tulee ja vie sitten tämän osan. Et siinä taas oma pohdinnan aihe. No miten sitten kiinalaiset ja jenkit, hän harrastaa paljon niin kuin risteilyjä, niin risteileekö edelleen, tuleeko he tänne, että miten esimerkiksi Turun satamassa, että kun siellä sitten paljon on tätä turismia, että jatkuuko se. Sitähän me emme tiedä, se riippuu siitä, jaksaako nämä ihmiset risteillä. Ja sitten on tietenkin vielä yksi se, että nythän pelialalle tulee yhä enemmän yrittäjiä, että pysytäänkö me tahdissa, että pystytäänkö tilitoimistot ymmärtämään näitä pelialayrittäjiä. Että se on sitten taas ihan niin kuin oma näkökulmansa. Että nämä olivat ihan niin kuin mun mielestä tosi niin kuin mielenkiintoisia juttuja. Mutta sitten kuitenkin se, että kun siellä sitten he puhuvat myös niin kuin automatiosta ja siitä, että miten se automaatio sitten auttaa ja miten se tuo sitä tehokkuutta sillä tavalla, että meillä tilitoimistoissa on sitten enemmän aikaa myös siihen varsinaiseen palveluun. Mutta siinä on totta kai sitten myös niin kuin semmoinen oma riskinsä. Janne kuvasi hauskasti, että meidän perisyntimme on insinööriajattelu, mikä on tietysti sinänsä hauskaa, että Antti Sorohan on koulutukselta insinööri, mutta hän puhui tällaisesta yleisestä insinööriajattelusta, että mitä jos tilitoimisto, niin että se on tämmöinen öljytty tiliöintikone ja raporttigeneraattori, että sieltä vaan niin kuin tulee sitä tietoa. Ja miten se sitten menee, että alkaako sen jälkeen tavallaan uudelleen se hintakilpailu? Siis siinä mielessä, että jos kaikki tuottaa sitä samaa tehokasta raportointipalvelua, niin pärjääkö sitten markkinoilla se, joka on kaikkein halvin, joka pystyy sen oman koneistonsa tehostamaan niin, että se on halpaa. Ja tässä olikin heillä tämmöinen hyvä varoitus siitä, että älä anna sen automaation etännyt tästä asiakasta, että tämmöinen tulkinta, se huolenpito ja se yhteydenpito, ne tapaamiset, että ne on niinku tärkeitä. Että pitää muistaa sitten niinku huolehtia siitä, pitää huolta siitä asiakkaasta ja rakastaa tavallaan sitä sen asiakkaan yritystä ihan sillä tavalla, niin kuin se olisi vaikka oma yritys. Et siinähän on tietenkin omat haasteensa, varsinkin jos ajatellaan tilitoimista työntekijää, joka ei välttämättä ole ollenkaan yrittäjä. Mutta se, että on sitten tilitoimisto yrittäjän velvollisuus ja tämmöinen vastuu siinä, että hän saa nämä omat työntekijänsä mieltämään sen, että pidetään oikeasti huolta siitä asiakkaasta. Silloin se asiakas on tyytyväinen. No sitten sen jälkeen tuli pikku tauko ja sitten PHT meni sinne kannelle 6, missä on kongressiosasto. Ja mä ajattelin, mä ensin käyn nyt sen PHT:n puolen ensimmäisen päivän läpi. Eli mitä torstaina tapahtui PHT:llä. Et siellähän ihan ensin oli Wulffin Sari puhumassa sitten verohallinnon kuulumisia, mitä on niin kuin ne ajankohtaiset asiat siellä verohallinnon puolella. Et siellähän oli paljon erilaisia tällaisia uusia ohjeita. Et hän kävi niitä vähän sillä tavalla
ei mitenkään syvällisesti, mutta kuitenkin riittävästi läpi siinä, että mitä nyt käytännössä niin kuin tarkoittaa. Ja sitten yhtenä tuli tietysti tämä oma vero, sen laajeneminen, että miten sitten niin kuin henkilöasiakkaidenkin veroasiat sitten siirtyy sinne oma veroon. Ja miten kaiken kaikkiaan henkilöasiakkaidenkin tämä tuloverotus, se menettely niin kuin uudistuu. Että ensin ennakonkannon menettelyt uudistuu, tulee uutta verokorttia, sitten uusi systeemi tulee esitäytettyyn veroilmoitukseen, siinäkin on paljon taas muutoksia. Ja sitten tietenkin aika ratkaisevaa on se, että verotuksen muuttuminen, tai toi muuttuu tämä verotuksen niin kuin valmistuminen. Että verotus ei valmistukaan kaikilla enää samaan aikaan, niin kuin on valmistunut ihan niin kauan kuin itse muistan, vaan siitä tulee yksilöllistä. Eli aina sitä mukaan, kun se on valmis ihan käytännössä, niin sitten se myös on oikeasti sitten valmis. Ja sitten myös vähän oikaisumenettelyäkin käsiteltiin, että se muuttuu. No sitten tietenkin ei voi olla verohallinnon luennoitsija ilman, että hän olisi puhunut ihan lyhyesti Suomi FI-palvelusta. Siitä hän ei siinä enempää puhunut, koska siitä kuullaan myöhemmin lisää. Mutta hän puhuu muun muassa siitä, että verohallinto ottaa tämmöisen viestit-palvelun käyttöön sitten marraskuussa 2018. Että sen kun menee sieltä Suomi FI-palvelusta itselleen valitsemaan, niin sen jälkeen ei sitten tarvitse vastaanottaa niin kuin paperista verohallinnon kirjemäärää, jolloin ainakin tietää, että ne tulee aina niin kuin ajallaan, että niin kuin nyt voi postissa joku viipy kauankin. Mutta sitten tietysti se, mistä Sari sitten totta kai puhui, mistä ei olisi oikeastaan voinut välttyä, kun ajatellaan, että siellä on verohallinnon luennoitsija, eli tulorekisteri. Hän piti tosi ansiokkaan luennon siitä, että mitä se tulorekisteri nyt sit oikeasti meille tarkoittaa. Ja kertoi niistä eri vaihtoehdoista, että mitä sinne ilmoitetaan ja millä tavalla, ja antoi hyviä käytännön vinkkejä. Että oli itse, vaikka puhun tulorekisteristä paljon ja nytkin ympäri Suomen kierrän ajan tiedon koulutuksessa, niin oli ihan kiva saada sellaista vahvistusta oikeastaan sille, että ihan oikeita asioita on puhunut, varsinkin korjausmenettely, koska se on pikkasen erilainen mitä tähän asti. No sitten kun Sari oli lopettanut, niin sitten mentiinkin ihan täysin erilaiseen maailmaan. Et sitten kuultiin Leppävaaran laskennan, niin Maria Backmania, ja hän oli tämmöinen otsikko kuin palkkahallinnon tuottaman tietoja sen hyödyntäminen. Ja siellä oli tällaisia hyviä havaintoja. Tässä mä olen itselle ruksannut tästä pitkästä listasta 4 sellaista, mitä mä ajattelin, että mä teille tästä luen. Mitä on tällaisia havaintoja, mitä hän on havainnut palkkahallinnon tämän palvelun kehittymisestä. Eli palkan laskenta on mielletty vaikeaksi ja työläksi toteuttaa, tuotteista ja myydä. Sehän on varmasti totta. Palkkahallinnon tuotteistaminen oikeasti on varmaan asia, mihin pitäisi nyt ihan ensitilassa lähteä. Ja se koetaan kuitenkin vaikeaksi. Et mä oon itsekin tässä tehnyt ihan semmoisia konsultatiivisia käyntejä eri tilitoimistoissa ja pohdittu yhdessä ja tuotteistettu sitä palkkahallintoa. Et se on monessa paikassa asia, joka koetaan vaikeaksi. No, palkkahallinto sisältää suuren määrän eri lakeja, asetuksia ja sopimuksia, jotka on tunnettava ja osattava soveltaa tehokkaasti, laadullisesti, korkeatasoisen palvelun tuottamiseksi ja määräaikaan mennessä. Tähän on fakta. Ja sille ei voi mitään. Meidän on palkkahallinnossa vain osattava iso määrä asioita. Se on paljon laajempi kokonaisuus kuin taloushallinto lakien puolesta. Et meillähän on lakeja ihan älymäärä suhteessa ja kirjanpitopuolelle. Ja sitten kun ne lait ei vielä riitä, että se pitää ottaa huomioon niin kuin TESit. Ja sitten pitää tietää, että mitä asioita poimitaan niin kuin lakitekstistä ja mitä sieltä TESistä. Et ei ole mitenkään helppo, mutta sen takia ehkä palkitsevaa sit niille, jotka sen hallitsee. No sitten hän on tämmöisen huomion löytänyt, että palkanlaskija on niin kuin ammatillisesti työyhteisössä usein yksin, että tämmöistä organista kehittymistä tai synergiaa siinä yhteisössä ei löydy. Sehän on ihan totta, että aika usein saattaa kirjanpitäjiä olla useampi ja palkanlaskijoita on vaan se yksi. Ja se aiheuttaa myös sijaistuksille ongelmia, mutta myös ihan siihen, että ei ole ketään, kenen kanssa keskustella samalla tavalla kuin kirjanpitäjät voi keskustella keskenään. No sitten viimeisenä hänen havaintonaan, jonka otin tähän esiin, niin on palkkatyön monimuotoisuus ja vaikutus koko työsuhteen elinkaareen on vaikea hahmottaa. Että asiantuntijoiden laaja-alaista osaamista ei arvosteta. Se on yksi asia, mistä mä oon puhunut vuosikausia.
palkkahallintoa ja sen ihmisiä pitää arvostaa ja sitä arvostusta pitää nostaa. Ja itse tässä viime aikoina on oikeasti miettinyt ja otan vielä tuossa lopussakin kantaa siihen, että miten sitä arvostusta saataisiin nousemaan. Mutta sitten oli hauska ehkä yksi sellainen, mikä osittain vois vaikuttaa, että hän oli kaivannut esiin sellaiset kaavat, että mitä elementtejä tämä palkanlaskentaprosessi sisältää, niin mitkä on ne yleisiä käsityksiä. Eli tämä oli aika hauska, että siellä oli yleisenä käsityksenä oli vain, että siellä on se palkanlaskenta, palkka-aineiston käsittely, tuottaminen niille palkka-aineistolle tai palkkalaskelmille, ne tuotetaan ja lähetetään ja maksetaan palkat ja tehdään vähän raporttia, kirjanpitoa ja sitten ilmoitukset, lähinnä vuosi-ilmoitukset ja kuukausi-ilmoitukset tällä hetkellä. Mutta sitten palkanlaskijan käsitys olikin aika paljon moninaisempi. Et siellä oli sitten tosiaan niin kuin todella paljon näitä vaihtoehtoja ja hän sanoikin, että nämä kaikki olivat edes mahtunut tähän, mitä hän oli ajatellut ja heillä oli sitten henkilökunta siellä palkkapuolella, niin sanoivat, että tämä pitää pistää, tämä on tosi tärkeää ja sitten he miettivät, minkä voisi jättää pois. Et siellähän on tosi paljon näitä, että on vuosiloman siirto sairastuessa, oma vastuupäivien seurantaa ja on tapaturmailmoituksia, AY-jäsenilmoituksia, lomavuoden päätöksiä, mitä erilaisempia raportteja, koulutusta, koulutustuntien seurantaa ja työterveyshuollon näitä hakemuksia, palkan korotusten seurantaa, paikallista sopimusta ja neuvonta- ja työlainsäädäntöä ja sitten tosiaan totta kai näitä ilmoituksia, mutta sitten myös ihan kotealaskentaa ja kaikkia muita tällaisia ulosottoja ja kansainvälisiä asioita ja kaikkea. Että se on tosi moninainen työsarka, että ei ollenkaan ole sellainen yksinkertainen, eikä todellakaan tylsä. Että ihan nuorillekin ihmisille tässä olisi hyvä niin kuin viesti, että kyllä palkkahallinnosta löytyy niitä urapolkuja ja työ on tosi mielenkiintoista. Et Manal oli sanonutkin hienosti tässä luentonsa loppupuolella, että lakisääteinen palkanlaskenta, eli se kun puhutaan siitä, mikä on niin kuin pakko, se lakisääteisyys, että lakisääteinen tuote on mahdollisuus. Että siinähän se sitten se fakta löytyy, että meillä löytyy mahdollisuuksia vaikka kuinka paljon, kun vaan lähdetään siihen niin kuin ajatukseen ja tunnistetaan se asiantyö ja erotetaan se siitä lakisääteisestä palkkapussihinnoittelusta, että neuvonnasta, siitä pitää muistaa, neuvonnasta on aina laskutettava, ettei anneta sitä työtä, missä varsinkin on vielä se isompi ammattitaito, niin ei anneta sitä sitten siihen niin kuin kaupan päälle, siihen palkkapussihinnoitteluun. Se oli tosi hyvä luento, kiitos siitä. Sitten seuraavana oli HR for Solutions, niin Mervi Nieminen. Hän oli puhu palkkahallinnon robotiikka-otsikolla. Ja se oli hauska jotenkin, kun tietysti ihan hyvin hän toi esille se, että sehän ei tarkoita sitä, että jos sulla on tekoälyä työkaverina, niin se ei tarkoita, että siinä istuu se robotti. Ei todellakaan. Et tekoälyhän ei nimenomaan missä tapauksessa ole sellainen käytännössä, mitä näissä menneiden aikojen näissä leffoissa, kun oli niitä robotteja. Tämä ei todellakaan ole sellaista kuin näissä isoarskan leffoissa Terminator, missä tuli sitten näitä tulevaisuuden robottihenkilöitä aina vähän enemmän kehittyneenä tänne tekemään tuhojansa milloin missäkin mielessä ja mikä sitten suojelemaan, että missään tapauksessa tämän tyyppistä ei ole. Mulle itselle tuli semmoinen hauska assosiaatio. Mä en tiedä, kuinka moni on nähnyt Tom Cruisen tämän Minority Report-leffan. En ajatellut siinä sitä, kun siinähän lilluu sellaisia ihmisiä altaassa ja ennustavat sitten tulevia rikoksia ennen kuin ne syntyy. No tätä mä en ajatellut. Mutta siinä oli semmoinen kohta, että ihmisiä tunnistettiin kadulla silmistä ja sitten heille kohdennettiin niin kuin mainontaa. Ja mä siinä mietin, kun Mervi kertoi muun muassa siitä, miten työhakuprosessina oli tämmöisen logiikkaa vaativan pelin pelaaminen. Että maailma kyllä koko ajan menee siihen. Ei Mervi toki puhunut, enkä mä oikeasti usko, että tulee ihan semmoista kuin siinä leffassa, mutta jostain syystä sen leffan sellainen kohtaus, missä ihminen kulkee kadulla ja koittaa olla tunnistamaton ja aina koko ajan kaikki mainostaulut hänet tunnistaa ja tiedetään, missä hän menee. Mutta ihan vakavasti ottaen tämä oli tosi mielenkiintoinen luento. Se oli hyvä näkökulma siihen, että
aina ei edes tarvita sitä tekoälyä. Et jos on niinku hyvä ohjelmisto, mitä käyttää, ja siinä järjestelmässä on niinku mahdollisuus laatia erilaisia niinku raportteja ja seurantajärjestelmiä ja tällaisia, niin, sillä pääsee jo pitkälle. Et ei välttämättä tarvitakaan ihan suoraan heti sitä tekoälyä. Et se riippuu vähän siitä, miten me osataan käyttää sitä ohjelmaa ja millä tavalla me hyödynnetään sitä ja saadaan ihan sillä niinku hyvät niinku mahdollisuudet palvella asiakasta. No sitten Mervi-luennon jälkeen niin siirryttiin sitten todella ajankohtaisen aiheeseen, että Brehmann ja Janne Taloushallintoliitosta tuli puhumaan Suomi-FI-valtuuksista. Että tämä jos mikä oli sitten ajankohtaista aihetta. Ja siitä enempää, että siitä löytyy paljon materiaalia ja liittokin sitten kouluttaa ja itsekin koulutan ja näin, mutta se tosiaan sehän elää koko ajan. Et yhden sellaisen pointin voisin tähänkin väliin sanoa, että jos teillä on tarvetta siellä yrityksessä tai tilitoimistossa siihen, että jaatte niitä, että kuka henkilökunnasta pääsee mihinkin yritykseen tai mihinkin tietoihin, älkää tehkö sitten valtuutuksia ennen kuin lokakuussa. Ottakaa se tulorekisteri.fi-sivusto ja ilmoittakaa sinne, että haluatte sitä uutisviestiä sieltä, niin sieltä tulee sähköposteja tai sitten muuten käytte siellä katselemassa, niin tiedätte, että milloin se tulee sitten se kohta siihen SOMFI-tunnusmahdollisuus, että voi niin kuin jakaa sitä, että kuka pääsee mihinkin tietoon käsiksi. Sitä ei voi jälkikäteen laittaa niihin tunnuksiin, mitkä on haettu ennen sitä. Eli semmoinen pikku vinkki tässä välissä, että jos on tarvetta siihen, että esimerkiksi tilitoimistossa kaikki henkilöt ei pääse kaikkiin asiakkaisiin, niin sitten tehdään tunnukset vasta lokakuussa. No sitten Jannen luennon jälkeen pääsi itsekin puhumaan PHT-puolelle. Se on aina jotenkin sellainen jännä tilanne, kun mä oikeasti arvostan kaikkia palkanlaskijoita ihan todella todella paljon. Mun mielestä se on tosi kunnioitettava työ. Mitenkään nyt taloushallinnon ihmisiä aliarvioimatta, mutta aina jotenkin tunnen semmoista erityistä kunnioitusta palkkahallinnon asiantuntijoita kohtaan. Ja mun otsikko oli sitten tietosuoja-asetus ja mikä nyt oikeasti muuttui. No, siinähän tosiaan kävi sitten läpi niitä asioita, mitkä siellä sitten muuttui siihen vanhaan henkilötietolakiin nähden. Ja ihan kivasti ihmiset oli mukana ja kyseli ja kommentoi, että kiitos kaikille. No sitten siinähän se ensimmäinen päivä niin kuin PHT-risteilyn puolelta sitten päättyikin. Ja nyt mä ajattelin, että mä voin nyt sitten tehdä saman tien lyhyen yhteenvedon siitä, mitä ekana päivänä tapahtui sitten siellä KHT-puolella. Että tämän yhteisluennon ja PHT-ihmisten niin kuin poistuttua, niin sitten tilitoimisto ammattilainen Samuli Savialani niin avasi tosi ansiokkaasti niin startup-yritysten taloushallintoa ja sen erityispiirteitä. Ja miten tärkeää on seurata aktiivisesti sit, niin kuin kassahallinnon riittävyyttä ja liikevaihdon kasvua. Ja laittaa vähän katsetta sinne tulevaisuuskirjanpitoon. Ja sitten toinen näkökulma tähän samaan aiheeseen, niin löytyi pääomasijoittaja Pirkka Palomäeltä. Ja hän toi niin kuin sellaisen toisen näkökulman näihin startuppeihin ja niiden taloushallinnon niin kuin analysointiin, rahoitukseen, arvonmääritykseen, due diligence-asioihin ja näihin. Et se oli hyvä kokonaisuus ensin käydä läpi sitä niin kuin kirjanpidon tämmöistä tilitoimistonäkökulmaa ja sitten sen jälkeen tavallaan niin kuin sitä, mitä se tarkoittaa sitten siellä rahoituspuolella. Et se oli mun mielestä tosi hyvä kompo. No sitten sen jälkeen kysyttiin edelleen tämmöisessä, että jos aluksi käytiin niin kuin startuppeja ja siihen liittyvää asiaa, niin sitten Koposen Sirpa taas puhui sitten yrityksen tämmöisestä, että jos on valmistava yritys, niin tuotannollinen yritys, niin sen kirjanpidon erityispiirteitä. Et sielläkin niitä löytyy, vaikka voisi ajatella, että ne on sitä peruskauraa, mutta siellä on erityispiirteitä. Se ei ole nyt ihan, ei voi sanoa verkkokaupan vastakohta, mutta ainakin hyvin, hyvin niin kuin erilaista toimintaa, mitä että nämähän monet nämä startupit harrastaa sitä verkkokauppaa. Mutta sitten taas, jos ajatellaan näitä valmistavia yrityksiä, niin se on vähän erilaista. Et siellä Sirpa ansiokkaasti toi tämmöisiä, mitkä on tämmöisen tavallisen tuotantoyhtiön niin kuin poikkeamia, hankkeiden rahoitusta tai investointiavustuksia,
asennustoiminnan ja asennusten arvonlisäverot, maahantuonnin arvonlisäverot, välitilinpäätökset sen tilikauden aikana, mitä se tarkoittaa silloin, kun yritys on valmistava, ja yhtiöoikeus ja siihen mahdolliset muutokset, ja mitä muuta uutta siellä yrityksessä voi tapahtua, erilaiset avustukset ja lainat, ja mitä sitten, kun valmistetaan tuotteita niin kuin omaan käyttöön, niin mitä se sitten vaikuttaa kaiken kaikkiaan. Ja sitten sen Sirpan luento, se oli kyllä, niin kuin, vaikka otsikosta olisi voinut ajatella, että tämä nyt on niin kuin tämmöinen tavallinen ja väliluento, mutta se oli tosi hyvä. Oli hyvä aineisto ja Sirpahan nyt tietää näistä asioista paljon, niin oli ihan hyvä pätkä sitten kaikille varmasti kuulla. No sitten verotuksen asiantuntija Markku Ojala Taloushallintoliitosta puhui seuraavaksi otsikolla Taloushallinnon lainsäädäntö ajankohtaista 2018. Ja siellä tämmöisiä esityksen sisältö oli tämä ennakkoperinnän uudistus tietysti myös ja se, että yritysten ja yrittäjien ennakkoperintä muuttuu ja ennakkoperintärekisteröinnille tulee uudet nämä tarkistuspäivät, sehän on nyt jo voimassa, että on itsekin tehnyt siitä pienen koulutuspätkän. Ja sitten osakeyhtiön muutosehdotuksina, että siellä ehdotetaan tästä 2 500 euron pakollisesta osakepääomasta luopumista ja sitten tulolähdejakoa, että se niin kuin poistuu, mutta se koskee nyt sitten vaan näitä osakeyhtiöitä, osuuskuntia, säästöpankkeja ja vakuutusyhtiöitä, että ei muilta yhtiömuodolta olla poistamassa. No sitten tämmöisen veroluennon jälkeen oli hauska sitten vähän erilaista asiaa. Sitten Jari Rättyä ja Kalle Martti puhui sitten otsikolla, että taloushallinto asiakkaan toiminnanohjausjärjestelmällä mahdollisuus laajentaa asiakaskuntaa. Siinä oli tosi paljon niin kuin, semmoisia hyviä pointteja tavallaan sinne, että miten se toiminta voi olla sitten erilaista, kun ollaankin siellä asiakkaan järjestelmissä. Ja se heidän luennon hyvin tämmöinen tiivistetty oli tämä, että katsotaan sitten tulilasista eteenpäin ja eikä katsota peräpeilin. Et koska tänä päivänä niin yrityksillä on tärkeää, että koko ajan voidaan toimia entistä proaktiivisemmin. Että sehän on kaikki kihtyy toiminta ja myös silloin yritystenkin pitää katsoa vähän eri tavalla. Ja tämmöinen yhdistely, kun yhdistellään erilaisia toimintoja, niin se vaikuttaa sitten siihen myös, että raportointi mahdollistaa erilaisia faktaan perustuvia ennusteita sitten sille liikkeen johdolle tueksi. Ja enää ei kaikille riitä se, että alvipäivänä, eli 12. päivä, tiedetään, että miten pari kuukautta sitten meni. Mutta tässä mä haluaisin kuitenkin myös sanoa sen, että mä oon aivan samaa mieltä kyllä siitä, mitä he puhuvat tässä luennolla. Mutta jos teillä on sitten asiakkaita, joita ei oikeasti kiinnosta muuta kuin se arvonlisäveron määrä ja vuositasolla ehkä niin kuin se veroilmoitus ja se koko vuoden tulo, niin älkää nyt kantako huonta omatuntoa ja olko niin kuin huolissanne. Se ei tarkoita sitä, että olisitte huonoja kirjanpitäjiä. Et tässähän riippuu siitä asiakkaasta hyvin paljon. Ja mulla on itsellä paljon asiakkaita, joita ei oikeasti kiinnosta muuta kuin se verotus. Ja pitää muistaa se, että mulla on esimerkiksi kampaajia tai vastaavia tämmöisiä promotyöntekijöitä tai jotain ihan pieniä verstaita, jos ei ole mitään investointeja. Ja suurin osa siitä tulosta on siitä työstä. Ja sehän nyt on fakta, että kyllähän kun he näkevät sen, että paljonko heillä on rahaa ja että he saa kaikki laskut maksettua, niin he tietävät, että menee ihan ok, jos jää siitä omankin käyttöön. Ja he tietävät myös sit sen, että nyt on niin kuin vähän piilessä ja pitää kiristää, jos näyttää siltä, että laskuja ei saa eräpäivänä maksettua. Kun siellä ei ole mitään investointeja ja sitä toimintaa ei voi varsinaisesti sillä tavalla suunnitella. Et sinähän totta kai tilitoimisto voi sitten antaa niin kuin vinkkejä, että millä tavalla ehkä niitä töitä saisi enemmän. Voisi vähän pohtia niin kuin ainakin kampaajapuolellakin, niin varsinkin jos kirjanpitäjä on naispuolinen henkilö, niin hän voisi miettiä, että olisiko jotain sellaisia asioita, millä tämä kampaaja voisi houkutella lisää asiakkaita. Että mitä itse, voisi miettiä niin kuin omalta kannalta, että mitä itse arvostaisi, jos on sen tyylistä toimintaa. Tai sitten promotyössä, että mitä kaikkea tämä ihminen voisi tehdä. Tai jos on vaikka pieni autokorjaamo, niin
niin mitä asioita voisi tarjota, miten saisi lisää asiakkaita silloin, jos on tarpeen saada lisää asiakkaita. Ja sitten taas, jos menee oikein hyvin, niin voi tietysti koettaa antaa vähän vaikka jotain sijoitusneuvoja, jos näyttää, että se raha vaan jää sinne tilille. Mutta tosiaan että siinä nyt välttämättä siitä kirjanpidon tämmöisestä hyvinkin laajasta raportoinnista ei ehkä sit sellaisenaan välttämättä olekaan niin kuin hyötyä. No sitten se, että mikä kaiken kaikkiaankin, niin kuin sanoinkin tuossa, että voisi vähän vinkkejä antaa, niin täälläkin he päätyi tällaiseen otsikkoon, tai kalvoin, että mitä vaatii tilitoimistolta tämmöinen, mitä tilitoimisto tulee huomioida. Täällä on mun mielestä tosi hyviä pointteja, että tilitoimiston asiantuntijoilla, eli teillä siellä, kun teette sitä kirjanpitoa, niin tulee olla ymmärrys asiakkaan liiketoiminnasta. Et siihen pitää oikeasti tutustua, mitä se asiakas tekee. Ja myös niistä prosesseista, sitten mahdollisesta toiminnanohjauksesta, tai sitten ihan yksinkertaisesti sen yhden yrittäjän yrityksessä, niin Mitä se prosessi siellä yrityksessä menee, niin siihen pitäisi myös tutustua. Ja sitten ymmärtää tarvittaessa niitä digiajan asioita ja sitä ohjelmisto-osaamista. Että osaa käyttää sitä ohjelmistoa hyväksi, niin että jää sitä aikaa siihen asiakkaaseen. Ja sitten tietysti se yksi asia, että pitäisi olla niin kuin aktiivinen siihen asiakkaaseen nähden. Että sehän on yksi asia. Asiakkaat ei välttämättä itse kysele. Ja kuitenkin asiakkaat arvostaa tosi paljon sit just sitä, että tilitoimisto on, tuntee heidän toimintansa ja on heihin aktiivisesti yhdessä. Sitten pitää muistaa, niin kun, että kun teette sitä palvelukuvausta sille asiakkaalle, mitä te teette, niin sitten on niin hyvä tosiaan niin pohtia, että siellä on kaikki niin ylhäällä ja kerrottu, mitä tarjotaan. Ja siinä on hyvä tilaisuus myös sitten myydä sille asiakkaalle sitä lisäpalvelua, että mitä siinä yhdessä niin todetaan, että se asiakas ehkä tarvitsisi. Mutta sitten pitää muistaa, että kaikki mitä te teette, niin sehän pitää pystyä myös hinnoittelemaan, että mitä se maksaa se teidän asiantuntemus. Täällähän voidaan niin kuin hinnoitella totta kai volyymia, että ihan niin kuin tuntiperusteita tai sitten ihan niitä transaktioita, että mitä se liikkuu. Tai sitten ihan kiinteällä kuukausivelotuksella. Kiinteässä kuukausivelotuksessa on se, että kun te teette sitä sopimusta ja sovitte sitä hintaa, niin tehkää siitä sellainen, että teillä on sitten myös perusteet nostaa sitä hintaa, jos sellainen tulee tilanne vastaan. Toki myös, jos asiakkaan toiminta paljon supistuu, niin toki myös ottakaa huomioon, että silloin hintaa pitää tarkistaa alaspäin. No sitten vuosivelotuksia on tietysti myös, että siellä voi olla tilinpäätöksiä ja veroilmoituksia ja muuta tällaista, mitkä sitten hinnoitellaan sitten tuntien mukaan, niin semmoinenkin pitää sitten erikseen ottaa huomioon. No sitten siellä KLT-puolella oli vielä tämmöinen Jaana Eronen puhu, käytä softaasi tehokkaasti ja hyödynnä kaikki ominaisuudet. Et se sopi hyvin tähän tämän luennon perään. Tämähän oli Acontor, Finacon ja ProContorin puolelta, koska hän on siellä töissä. Ja käytiin läpi niin kuin vaan tämän yhden ohjelmiston näkökulman. Mutta oli tosi hyvä luento siinä silti, että ja ne, se aineisto, että sinne pääsee niin kuin tavallaan näkökulma, miten tämä yksi ohjelmisto toimii, niin sitä vastaan voi sitten peilata sitä oman ohjelmiston toimintaa, tai jos on hankkimassa uutta ohjelmistoa, niin miettiä, että mitä haluaa. Että mitä nykypäivänä ohjelmistosta voi irti saada, niin tavallaan sitten osaa sitä sitten peilata niin kuin siihen, että mitä sieltä puolta löytyy. Tämä oli tosiaan KLT-puolen viimeinen luento tälle päivälle, eli tavallaan nyt olen sitten käynyt läpi sitä, mitä sitten kaiken kaikkiaan ensimmäisen päivän aikana tapahtui luentojen osalta. Et tähän vois väliin katsoa sen, mitä mä sitten siellä mietiskelin itse sitten tämän ensimmäisen päivän luento-osuuksien jälkeen. Millaiset fiilikset oli siinä kohdassa? Ensimmäinen päivä KLT-risteilystä ja PHT-risteilystä luentojen osalta ohi. Ollut jo hetki sitten. Nyt on se aika, että mennään tapaamaan kollegoita. Mullakin on nyt kunnia istua sitten sellaisessa pöydässä tänä iltana, että kun olin puhumassa tuolla PHT-ristelyllä tänään, niin pääsen sitten muiden siellä tänään luennoitsijoiden kanssa samaan pöytään. Ja se on tosi kiva juttu, koska se tarkoittaa tietysti sitä, että kun sulla on varattu pöytä siellä, niin ei sitten tarvitse jonotella sinne sillä tavalla, että pääsisikö istumaan ja pääsisikö jonkun mukavien ihmisten seuraan. Siis mukaviahan nämä on kaikki, mutta mä en ole mikään sillä tavalla sosiaalinen ihminen, että jos mä en tunne etukäteen ihmisiä, niin vähän hitaasti se sitten lämpenee se juttu.
Mutta nyt on tuttuja ihmisiä. Ja sitten toisaalta myös se, että se on tosi mielenkiintoisia ihmisiä tänään luennoimassa ollut. Niin on tosi kiva vaihtaa heidän kanssa sit kuulumisia ja istuskella rauhassa siellä. Tänähän meillä on alakartteillallinen. Mä myöhemmin palaan siihen, että mitä kaikkea tänään on opittu. Mä olin tänään aika paljon siellä PHT-puolella osaksi sen takia, että mulla oli siellä omakin luento. Ja sitten sen takia myös, että KLT-puolella oli sitten taas tämmöisiä asiakkaiden toimialaan tai siihen tekemiseen liittyviä luentoja. Ja sattui olemaan sellaisia, että mulla ei ollut niitä. Niin mä käytin sitten tilaisuuden hyväksi ja oli siellä PHT-puolella. Ja sitten sain vähän puhua myös itsekin tietosuoja-asetuksesta vielä näin, vaikka se on jo kevään asioita, mutta sehän on meidän elämässämme nyt jatkuvasti. Niin siitä, että mitä sitten oikeasti on tapahtunut, muuttuiko ja mikä muuttui. Ja kuultiin paljon tulorekisteriä ja SuomiVii-tunnuksia siellä palkkapuolella. Ja huomenna jatketaan sitten työaikalakia. Katsotaan, kuinka paljon mä ehdin olemaan siellä ja kuinka paljon sitten on taas mielenkiintoisia aiheita sitten siellä KLT-puolella. Mutta nyt on se aika, että lähdetään illalliselle, joten nähdään. Palaan asiaan. PHT-puolelle mennään taas toisen päivän luentoihin. No, tietysti oli syöty aamupala ja levätty, tai toiset oli käynyt sitten Tukholmassa. Siellä oli opastettuja retkiä ja oli myös outlet-vierailuja, että siellä moni oli käynyt tekemässä löytöjä. Itse lepäilin. Mulla on semmoinen traditio, että mä aina käytän sen aamupalan jälkeisen ajan ennen luentojen alkuja lepäilemiseen, että jaksan sitten paremmin. Ja sehän alkoikin sitten se meidän PHT-puolen luennot, kun olin siellä aamulla, niin alkoi tosi mukavasti, että siellä Accountor HR Solutions tarjosi meille kuohuvaa. Päästiin sitten oikein sellaisen kuohuvan alkuun. Sen jälkeen sitten, kun oli saatu nämä kuohuvat ja päästy taas niin kuin tavallaan siihen totuuteen, niin sitten tuli kova asia Albert Mäkelän puheenvuorolla, jonka otsikkona oli uudistuva työaikasäätely ja ajankohtaista työlainsäädännöstä. Ensimmäisen kohdan sisältönä oli työaikalain kokonaisuus, ja sehän on uudistumassa. Eli tämä kokonaisuudistus, hän kävi sitä läpi. Ja sitten myös vuosilomalain tulevia uudistuksia. No sitten tämä ajankohtaiskatsaus, niin hän puhui sitten vähän voimaan tulleesta ja myös tulevasta, että mitä siellä on vaihtelevaa työaikaa koskevia muutoksia. Oppisopimuksella olevan palkkaamisessa on muutoksia. Sitten on näitä hallituksen kehysriihen päätöksiä. Jokainen varmasti on kuullut tästä, että jos työntekijöitä on alle 20, niin tätä henkilökohtaista tai henkilöön kohtaan niin kuin syihin perustuvaa irtisanomista helpotettaisiin. Oli muuten hyvä luento siltä osalta, että se kyllä niin kuin avasi silmät myös sille, että kaikki se propaganda, mitä siellä tällä hetkellä viljellään äitiyslomista tai sairauslomista, että kun sitten lentää pellolle sen jälkeen, niin tämä luento kyllä hyvin avasi sen, että se on kyllä ihan puppua. Että tämä oikeasti tarkoittaa sitä, että jos vaan ei työ maistu, niin sitten voi sitten työnantaja sen työsuhteen lopettaa. No sitten ihan viimeaikaista oikeuskäyntäytyä, että vaihtelevasta työajasta ja henkilöperusteisesta irtisanomisesta, niin sitten ihan tämän hetken keissejä, mitä on tapahtunut. Et tästähän riitti puheenaihetta koko päiväksi. Albert osaa käydä näitä asioita niin hyvin läpi, että olisi voitu varmasti pidemmäkin kuunnella, mutta kuitenkin aika nyt oli tämä jälkimmäinen päivä. Et PHT-puolella tosiaan sitten Albertin kanssa vietettiin jälkimmäinen päivä, ja sitten ihan lopuksi Männistyneija ja niin veti yhteen nämä tapahtumat ja kertoi sitten koko kahdesta päivästä ja luennot alkoi olla ohi. Ja siinä mielessä niin sitten ihan hyvin sitten käytiin sitä asiaa sitten siellä PHT-puolella läpi, että mitä kaiken kaikkiaan oli päivän aikana tai kahden päivän aikana niin kuultu ja mitä ajatuksia se oli herättänyt. Mutta sitten mitä tapahtui sinä samana aikana sitten siellä KLT-puolella.
Niin sehän alko sitten sokeraavasti Tapio Tikkasen otsikolla, että yritystoiminnan jatkuvuus on uhattuna. Hurjaan kuulee otsikko. No, hän kuitenkin avastaa, että mistä nyt mahtaa sitten olla kysymys. Että yritystoiminnan perimmäisenä tarkoituksena on yleensä se voiton tuottaminen ja yhtiön arvon kasvattaminen, mutta aina ei luonnollisestikaan sitten ne tapahdu. Ja milloin sitten hän niin kuin pohti, että milloin ollaan siinä tilanteessa, että yrityksen heikko tilanne on huomioitava siellä tilinpäätöksen niissä arvostamisratkaisuissa. Ja milloin taas on sellainen tilanne, että se riittää, että tehdään vain informaatiota sen tilinpäätökseen. Et se oli kyllä niin kuin tosi hyvä pohdinta. Et ehdottomasti suositeltavaa aihetta tutustua. No sitten tämä jatkuvuuteen panostaminen, tai tämä niin se sai seuraavassa luennossa myös hyvin niin kuin sitten jatkuvuutta. Eli Lahden kaupin Ari, joka myös on taloushallintoliitossa, niin taseen budjetoinnista puhuu. Ja itse en ole koskaan niin ajatellutkaan sitä asiaa niin tarkasti, mutta siinä oli hyviä pointteja siitä, että millä tavalla niin kuin se tasetta voitaisiin budjetoida. Ja hyvinhän se Ari sitten varmaan puhuu, kun sitten siellä lopussa, kun meillä on aina niitä äänestyksiä, että voi näyttää punaista tai vihreätä lappua, vastata kysymyksiä sitten niin kuin kyllä tai ei, niin kovin vihreältä näytti, kun Ari kysyi, että kuinka moni nyt sitten jatkossa ajattelee, että voisi vaikka sitten tasetta alkaa budjetoimaan. En tiedä, kuinka moni käytännössä sen tulee tekemään ja kuinka monelle sillä hetkellä tavallaan se idea oli se, että aivan, jes, tämä on hyvä juttu. Ja sitten se jääkin käytännössä. Toivottavasti mahdollisimman moni myös tekee käytännössä. Ja toivottavasti ei kovin moni pistänyt vihreätä lappua ihan sen takia, että ympäristön paineesta. Että tämähän on oikeasti hyvä juttu. Ja se toimii myös vähän pienemmilläkin yrityksillä. Ja saa varmasti sitä asiakastyytyväisyyttä aikaiseksi, kun pohditaan ihan oikeasti, että mihin se tulevaisuus voisi viedä sen taseen. Että se on kuitenkin loppujen lopuksi sille yritykselle tärkeämpi asia. Siellähän ne velat ja saatavat ja oma pääoma kuitenkin näkyy, ja pienelläkin yrityksellä myös se, että kuinka paljon sitä omaa rahaa sieltä sitten saa käyttöönsä. No sitten edelleen pysyttiin taseessa. Tahvanaisen Tuomas Leppävaaran laskennasta puhuu investointien kirjanpidollisen käsittelyn erikoistilanteita, eli tavallaan taas niin kuin niitä tasen juttuja. Ja siellä niin hän rajasi sitten sitä vähän sitä agendaa, että investoinnit siellä liiketoiminnassa ja kirjanpidossa ja tilinpäätöksessä ja tuorempia tulkintoja siitä, että mitä säätelyssä on ja näitä tiettyjä erityistapauksia ja myös sitä, että miten nämä investoinnit sitten, että miten ne vaikuttaa sitten siihen pidemmän tähtäimen suunnitteluun. Ja sitten kun se Tuomaksen ansiokas luento oli pidetty, niin Estrelle astui Kari Alhola ja puhui osakassopimusta asioista ja avioehtosopimuksista ihan niin kuin yrittäjän näkökulmasta. Ja tämä aihe niin kuin kiinnosti mua erityisesti ihan sen takia, että tässä mun omassa toiminnassani mulla ei nykyään noita kirjanpito- ja palkka-asiakkaita ole koko päivä toimisesti. Mähän koulutan kuitenkin aika paljon myös. Niin sitten kun mulla on niitä asiakkaita vähän vähemmän ja mä oon omat prosessit saanut hyvin tehokkaasti toimimaan jokaisella asiakkaalle sopivalla tavalla niin, että se myös on mulle sopivaa, niin mä haluan sitten palvella näitä mun asiakkaita ohi sen perustilitoimistoroolin, eli vähän sotkeutua sinne myös sinne heidän yrityksen toimintaan ja sitten myös niihin heidän henkilökohtaisiin asioihin. Niin tätä ihan mielenkiinnolla kuuntelin, että mitä kaikkia Kari sieltä toi esille. Ja ihan hyviä pointteja sainkin ja aion niitä sitten ihan oikeasti soveltaa omiin asiakaskeisseihin. No tämän jälkeen Janne Fredman tuli puhumaan tänne KLT-puolelle sen saman eilen PHT:ssä puhuvansa Suomi-fi-luennon, joten siinä kohtaa mä vähän niin kuin livistin. Eli Suomi-fi on mulle itselle tuttu, mähän puhun tätä itsekin, mutta mä olin kuunnellut tosiaan sen Janne luennon kertaalleen, niin en sitten tosiaan niin jäänyt sitä sitten toista kertaa kuuntelemaan. Et tässä kohtaa voidaan taas katsoa se, että mitkä oli mun fiilikset sitten tämän toisen päivän luentojen jälkeen, että mikä fiilis oli sitten siinä kohdassa.
nyt alkaa olla sitten luennot toisenkin päivän osalta ohi. Tuli just hyttiin ja ajattelin, että nyt hetken istahdan ja olen ihan rauhassa. Mä livistin nyt KLT-puolelta yhtä luentoa, puolen tunnin luentoa ennen pois. Mutta en sen takia, että luennossa olisi ollut mitään vikaa, vaan sen takia, että kun mä menin sieltä PHT-puolelta, kuuntelin siellä Albert Mäkelä uudistusta työaikalainsäädännöstä ja oli muuten tosi mielenkiintoista. Ja hän on kyllä ihan superkouluttaja. Mutta mä tulin sieltä sitten KLT-puolelle taas sen takia, että mä halusin kuulla Alhalankarin puheenvuoron, kun hän puhui sitten avioehtosopimuksista ja osakassopimuksista niin kuin yrittäjän näkökulmasta yrittäjälle. Ja toki myös sitten tähän siltä kantilta, että miten se tilitoimisto voisi auttaa yrittäjää ja miten se voisi ehkä tehdä jopa sitten oman palvelutuotteen siitä. Mutta sitten Karin jälkeen pääsi Frehman Janne ääneen ja puhui sitten Suomi-fi-tunnuksista. No asia on mulle ihan kyllä tuttukin, että ihan senkin takia olisi voinut jättää väliin, mutta jätin väliin sen takia, että Janne kävi puhumassa eilen itse asiassa siitä samasta asiasta PHT-puolella. Niin en nyt sitten viitsinyt toista kertaa kuunnella ihan samaa luentoa, vaikka toki kuulijakunta on eri ja varmaan siellä saattaa tulla erilaisia kysymyksiä. Mutta mä ajattelin, että mä otan nyt hetken rennosti, koska tässä on eilistä lyhyempi aika siihen, että kun mennään illalliselle. Niin mä ajattelin, että nyt mä oon hetken rauhassa. Ja... No sitten on aika yhteenvedolle. Mimmonen ristely oli? Mikä jäi mulle niin kuin päällimmäiseksi? Antoisa se oli, siis kaikin puolin. Siellä oli tosi hyviä luentoja. Mä oon ihan tosi pahoilla niin kuin ihan kaikkia, en ehtinyt kuuntelemaan kokonaan, että osaan tutustuin osittain ja osaan sitten luin ihan siitä aineistosta, että kun valitettavasti kahdessa paikassa ei voi olla yhtä aikaa. Mutta tosi semmoisia herättäviä aiheita, että hyvin oli Talousluentoliitto taas osannut koota sen luentoaineiston tai sen rungon siihen luennoille, että tiettyä sellaista linjaa noudatti aina molemmat päivät kummallakin paikalla. Sitten sen lisäksi niin oli tosi upeita ihmisiä taas, kuten aina. Me kollegat on hyviä tyyppejä. Talous- ja palkkahallinnon puolella tuntuu, että ei meitä olekaan kuin hyviä tyyppejä. Mutta oikeasti hyviä keskusteluja tuli käytyä ja ajatusten vaihtoa. Se on mun mielestä yksi sellainen näitä luentoja ja näiden luentojen niin kuin lisäksi sellainen ehdottomasti niin kuin jes-juttu. Sitä voi niin kuin vaihtaa ajatuksia kollegoiden kanssa ja pohtia niitä asioita. No, laivalla oltiin. Siljallahan on aina erittäin hyvää ruokaa. Et ruoka oli herkullista. Kiitos siljalainen kokeille. Ja esille panokin oli tosi hyvä ja tarjoilu hyvin ystävällistä. Et siinäkin mielessä oli varsinkin itselle, kun alakarttepuolella niin jouduin vaihtamaan sekä alku- että pääruuan allergioiden takia, niin toimi tosi hienosti ja sain tosi maukkaita korvaavia aterioita. No, kotimatka sujuu taas Piiran kanssa tosi kivasti. Se on mukava aina jutella ihmisen kanssa, jonka tuntee hyvin ja jolla kanssa toimitaan samalla alalla. Niin puhuttiin ihan meidän alan asioista ja sitten tietysti vähän sitten kaikesta muustakin. Et matka sujuu tosi nopsasti, ettei sitä oikein huomannutkaan, kun sitä oli sieltä satamasta siirtynytkin sitten jo tänne kotimaisemiin. Mutta sitten ihan tämmöisenä loppuyhteenvetona voisi ajatella, että mä pohdin tätä sen jälkeen. Siellä ihan siellä risteilylläkin aina välillä. Mutta sitten myös sen jälkeen, että tänään aamulla on tässä vielä miettinyt sitä asiaa. Että kun miettii niitä risteilyn luentoja, niin sitä, siis nyt en puhu sitä, mitä nämä luennoitsijat puhuvat, vaan sitä fiilistä, että miten ihmiset niinku oli siellä salissa ja millaisia keskusteluja käytiin ihmisten kanssa. Niin ihan käsin sillä tavalla niin kuin havaittavissa oli tämä ammattiylpeys. Se, että me tiedetään, että me osataan. Etenkin siellä PHT-puolella se oli ihan käsin kosketeltavaa, mutta sehän johtuu osittain siitä, että PHT-than on tietenkin tottunut toimimaan sosiaalisemmin, kun he käyvät sitä vuoden kestävää kurssia, mutta myös sen takia, että tilat on aivan eri. Että PHT-than, kun heitä on vähän vähemmän, niin he on siellä toi kongressiosastolla, joten se on luennoimisen ja keskustelemisen aivan erilaiset otolliset olosuhteet. Et kun KLT on sitten taas yökerhossa, että KLT-luennothan, kun KLT on niin paljon, niin ei ole muita tiloja kuin tämä Atlantis Palace. Se ei ole ihan samalla tavalla ehkä, että siinä ei pysty niinku kokemaan muuta kuin ne ihan
lähellä olevien ihmisten tuntemukset, mutta kyllä se ammattiylpeys sielläkin läsnä oli ihan vahvasti. Niin sitten mä mietin sitä, että miten se siirtyisi siihen meidän jokapäiväiseen siihen elämään ja siihen työn tekemiseen. Et jos mietitään, että kuinka paljon siitä olisi kaiken kaikkiaan meidän niin plussaa, että tämmöinen mielekkyys, usko siihen itseen ja siihen omaan osaamiseen ja myös sen kollegan osaamiseen, niin kyllähän se työmielekkyys lisääntyisi. Ja sitten olisi myös se halu auttaa sitä asiakasta ja kyky tehdä se. Kaikilla meillä on se kyky, kunhan me vaan muistetaan se myös koulutussali ulkopuolella. Ja tähän vaikuttaisi myös hinnoitteluun, että jos me saadaan niin kuin parempi hinnoittelu, niin me saadaan myös todennäköisesti silloin alalle parempi palkkaus, mikä sitten taas lisää mielekkyyttä ja lisää myös sitä nuorten ihmisten uskoa siihen alaan. Ja ennen kaikkea me saadaan niin kuin asiakas tyytyväiseksi. Tyytyväinen asiakashan on se kaikkein paras asia. Mä nyt jotenkin koittaisin niin kuin kannustaa, että oltaisiin niin kuin kaikki asiantuntijoita ja sillä asiantuntijafiiliksellä. Että kaikki ne, jotka oli risteilyllä, niin pitäisi sen fiiliksen vielä sitten siellä maanantai-aamuisella työpaikalla ja sen jälkeenkin. Ja kaikki ne, jotka nyt ei olleet siellä risteilyllä, niin muistaisitte, että te olette asiantuntijoita, te osaatte ja te kykenette auttamaan sitä asiakasta. Ja antakaa sitä fiilistä myös sille työkaverille sinne. Jos silloin on joku heikko hetki jossakin kohtaa, niin luotte sitä uskoa yhdessä. Niin silloin työ on mielekästä ja silloin siihen myös tulee nuorisolla usko, tulee niitä urapolkuja ja koko ala kehittyy ja sen arvostus nousee. Tämmöinen pieni toivomus kaikille, että viekää se asiantuntijuus ja se fiilis sinne työpaikalle. Kyllähän te osaatte, kun vaan päätätte, että nyt se myös näkyy siinä työssä. Näillä sanoilla niin oikein hyvää työviikkoa ihan kaikille asiantuntijoille. Hei hei!